Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään testataan lihakulttuurilihoja. Eli nämä on tämmöisiä kohtalaisen hienoja paketteja ja nämä on silleen mielenkiintoinen. Tämähän on siis Norvidan tuote ja, tai niinku brändi. Ja tämä on mielenkiintoinen siitä, että nämä on hyviä paketteja, hyvännäköistä lihaa. Ja sitten näissä on todella kivasti tämä niinku takana lukee, että mistä tämä on tullut. Miten tämä valmistetaan ja sitten niin kuin vähän kerrotaan tästä lihakulttuurin niin kuin brändistä. Ja se niin kuin brändi-idea on oikeastaan ainakin niin kuin näiden mukaan se, että et syödään vähemmän lihaa, mutta syödään parempaa lihaa. Eli mitä parempaa lihaa syödään, niin sitä vähemmästä tarvii yleisesti ottaen syödä. Ja näissä on pakkauksissa myöskin 75% vähemmän muovia kuin perinteisissä lihapakkauksissa. Ja se, mikä tässä on kiva, niin täällä kerrotaan tää takana myöskin tosi hyvin niin kuin valmistusohjeet, että miten nämä kannattaa valmistaa. Eli näissä on jokaisessa lukee tästä itse lihasta jotain, ja sitten sen jälkeen niin siellä on valmistusohjeet sille lihalle. Mä valkkasin sieltä tiskistä, tai siellä on semmoinen oma hyllysä tuo Jumbo City Marketissa, semmoinen pieni hylly näille kaikille lihoille, ja siellä on tosi hyvin niin kuin mun mielestä kivan näköisiä lihoja. Ja mä valkkasin niistä kolme semmoista, mikä mua niin kuin itteä kiinnosti ehkä eniten. Eli tässä on tämmöinen niin kuin Iberico-possun kyljyksiä, ja näitä on kaksi kappaletta tässä, ja tää oli tosi hyvän näköiset itse asiassa, nämä kaksi palaa juurikin. Sitten on ihan perus entrecote, mä ajattelin, että testataan tää niinku entrecote, koska se on niinku kuitenkin aika semmonen niinku perinteinen liha, niin testataan tää näin, ja sit sen jälkeen otetaan mulle jotain ihan uutta, eli mä en ole ikinä laittanut raaka makkaraa, niin mä ajattelin, että nyt otetaan. Eli tää on Salsiccia-niminen raaka makkara, ja tää on ihan possusta tehty, mutta tässä on niinku mausteena pippuri, valkosipuli, fenkoli, ja se niinku pitäisi olla jotenkin niinku todella hyvää. Ainakin niinku moni sanoi, että raaka makkarat on hyviä, niin mä en ole niitä ikinä testannut, niin testataan. Eli laitetaan nämä kaikki tuo Weberin pallogrillissä, koska se nyt on vaan niin kuin helpoin, nämä ei ole mitään ihan älyttömän paksuja nämä pihvit, nämä voidaan vetää ihan niin kuin suoralla tulella siinä. Se mikä niin kuin itteä vähän, niin täällä lukee tämän Iberikon valmistusohjeissa, että kypsennetään noin 70 asteeseen ja sen mä kyllä jätän nyt huomiotta, eli se on vähän ehkä oma valinta, mutta niin kuin omaa makuun Iberikot pitää jättää semmoiseksi niin kuin samantyyppiseksi kuin, niin kuin naudaliha, eli semmoinen 57-60 astetta sille välille, niin siitä tulee todella hyvä. Se, mikä täällä oli myöskin hassu, kun mä näitä lueskelin, niin tässä on tässä entrecoteen ohjeessa lukee, että suosittelemme kypsyydeksi medium rare, jolloin keskilämpötila on noin 59 astetta, joka on mun mielestä niin kuin todella paljon yli, varsinkin niin kuin medium miinuksen, eli se ei ole niin kuin lähellekään medium miinosta, mutta sitten lukee niin kuin sama homma englanniksi, niin siellä onkin yhtäkkiä 56 astetta, eli tämä on mielenkiintoinen, että suomeksi on 59 astetta, mutta englanniksi on 56 astetta, eli mä uskoisin, että mä niin kuin yritän päästä sinne 56-57 asteeseen, mutta ei missään nimessä niin kuin sen yli, koska se vaan niin kuin toimii mun mielestä tälle niin kuin Antille parhaiten. Näitä raakamakkaroita tämän mukaan pitää kypsentää 10-12 minuuttia, tee kuoreen niin kuin muutama viilto, niin tehdään se. Eli kaikki menee suoraan tuonne Weberin palloon, näihin tulee pintaa suolapippuri, koska niin kuin haluan maistaa sen, että miten nämä lihat on valittu, kuinka hyvin nämä lihat on, niin maistetaan se itse liha. Näitä ei vissiin ei niin kuin tarvii ollenkaan maustaa, eli ne mausteet on tää makkara jo sisällä, niin annetaan niiden olla sellaisena. Ja nyt on pakko sanoa tästä entrecoteista vielä, eli tämä on Kanadasta tai Australiasta, ja tämä on siis viljaruokittua sekä ruohoruokittua, eli todennäköisesti juuri niin, että se on ruohoruokittua pitkään, ja sitten sen jälkeen aitauksessa tai jossain, niin viljalla ruokitaan, ja sitten se menee teuraalle, ja joka on niinku se semmoinen tapa, mitä usein tuolla maailmalla käytetään. Mutta nyt hei, pidemmittä puhetta, aika pitkään tässä puhuttiinkin jo, niin pistetään mausteet pintaan, pallogrilli oikein kuumaksi, ja sitten mennään paistamaan. No
No niin, tästä päästään vauhtiin näiden lihojen kanssa ja mun mielestä se on loistavaa, että ollaan ekologisempia, otetaan vähemmän muovia ja kaikkea muuta, vaikka nyt niin kuin lihoja syödäänkin. Eli ei sekään sitä maailman parasta ja niin kuin ekologisuuden kannalta on, mutta tämä on lihakanava, niin ei aleta siihen niin kuin keskusteluun menee sen enempää. Otetaan nämä paketit auki, kuivataan noita pihvejä pikkasen paperilla, ettei ne ole ihan niin kosteita. Ja sen jälkeen otetaan semmoinen, että näissä luki näissä raakamakkaroissa, että kannattaa tehdä viiltoja siihen niin kuin pintaan, niin tehdään nämä viillot ja sen jälkeen laitetaan mausteet näihin lihoihin. Eli tähän tulee hyvä suola. Ja sen jälkeen vähän mustapippuria, mutta tosiaan noihin makkaroihin ei tule mitään mausteita, eli siellä se mauste on siellä makkara sisällä jo valmiiksi. Sitten ei mitään muuta kuin pistetään grilli kuumaksi ja mennään grillaamaan. No niin, nyt päästään maistamaan ja itse asiassa tämä oli aika hyvin niin kuin onnistu, ehkä jopa silleen, miten tuo paketissa luki, eli tämä Iberico, ehkä mun maku ujosti meni yli, mutta se on edelleen todella mehevän näköistä. Aloitetaan siitä, mun niin kuin kuolavalo on ihan hulluna, tämä on niin hyvän näköistä lihaa. Eli aloitetaan tästä Iberikosta, eli lihakulttuuri Iberico kyljys, maistetaan. Toi Iberico on niin hyvää, se on vaan ihan jäätävän hyvää possua. Jos ette ole ikinä Ibericoa maistanut, niin tää on ainakin niinku todella hyvän makusta, todella hyvää Ibericoa. Toi kyljykset, mä en ole niitä ennen syönytkään, niin toimii oikein hyvin. Et niinku, mä oon sitä aikaisemmista ulkofilettä syönyt ja muuta, ja se oli kyllä aivan loistavaa, niin tää on kyllä niinku kohtalaisen lähellä. Pakko ottaa heti toinen. Sitten mennään tähän entrecoteeseen ja otetaan täältä näin tämmönen kunnon palanen. Eli tää oli nyt sitä joko kanadalaista tai australialaista. Ja viljalla ruokittu ja sitten ruoholla ruokittu ja sitten lopuksi viljalla vielä. Eli saadaan se hyvä niin kuin marmori siihen lihaan. Ja nyt maistetaan. Tuo on hyvä makunen, aika semmoinen niin kuin puhtaan makunen liha. Tämä on muuten
itse yllättävän hyvä. Noin niin kuin perus entrekoteeksi tässä ei ole mitään ihmeellistä, ei ole dry agea eikä ole niin kuin mitään muutakaan. Niin tämä on mun mielestä niin kuin todella hyvä semmoinen perus entrekoteen. Tämä on niin kuin ehkä, tää on ehkä pikkasen kalliimpaa kuin, niin kuin noi perus markettientrekoteet, mutta mun mielestä ihan niin kuin rahansa väärti niin sanotusti, eli tämä on kyllä tosi hyvän makusta lihaa. Mutta sitten mennään tähän, joka mä en ole ihan varma, että onko tämä edes niin kypsää kuin tuossa paketissa sanottiin. Eli raaka makkaraa, ja tämä on ihan peruspossua hyvillä mausteilla, niin maistetaan ensimmäinen kerta myöskin mulle maistiaine raaka makkarasta, niin testataan. Tosi hyvä suola, aika semmoinen stydi suola siinä ja maistuu ne mausteetkin sieltä niin kuin yllättävän hyvin. Tämä ehkä vähän niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, se on vähän semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin chorizo-maku tai semmoinen niin kuin salamimaku tossa noin, joka niin mun mielestä sopii yllättävän hyvin. Vähän dippaillaan tänne iberikorasvaan vielä, katsotaan. Todella hyvä. Mä sanoisin, että nämä, niin kuin varsinkin tämä iberiko ja tämä raaka makkara niin on todella hyvä. Että toi nyt on, niin kuin toi entrecote, niin se on hyvää, semmoinen aika niin kuin peruspihvi. Että en mä nyt sanoisi, että niin kuin tämä on parempaa kuin kaikki muu, mitä marketista saa, mutta niin kuin oikein loistavaa lihaa. Mun mielestä niin kuin hyvä tämä lihakulttuurimeininki. Eli mun mielestä se on hienoa, että näistä kerrotaan siellä niin kuin paketissa, että sä tiedät, mitä sä ostat, sä tiedät, miten se on kasvatettu, miten se on laitettu, ja sitten siellä on kivasti ohjeet myöskin. Eli mä tein nyt kaikki muut paitsi ton iberikon ihan niin kuin ohjeiden mukaan, ja mun mielestä tämä onnistui niin kuin kohtalaisen hyvin. Tämä olisi saanut olla vähän raaempaa, mutta se ei haittanut menoa. Mutta hei, pistä kanava seurantaan, tykkää tästä videosta, jaattaa kavereille, nekin näkee, että minkälaisia nämä on. Ja käy ihmeessä kokeilemassa näitä lihoja, makkaroita ja kaikkea muuta. Sieltä löytyy tomahawkia ja kaikkea vastaavaa, semmoista hyvää niin kuin isoa pihviä myöskin. Niin me nähdään taas seuraavaan videolla.